Sen jälkeen aloitamme GR21-luokan erän 3. Yeah.
joka tällä hetkellä kärjessä kaudessa kierrossa. Toisena olas vedessä. Tämä on mieltä vähän liikaa nyt. Ei mitään järkeä pysästä autoa. Päälle. 3, 2, aja! Aika. Siirpä pois.
Monta kiertsä ajoitkin sitten? 92. Hei, kutonen, täällä on sieltä nopeammin.
Mitä? Mä olin liian matala. Nyt ne on taas hyvä. Tuli sun ekoraa. Ja vettä päälle. Se on tota noin pitäis olla posti. Vettä päälle. Pikkupoja kaikki veksii. Ei yhtä, ei auta nyt pois siitä. Kaikki myös, ei kilve. Se taksi. Aja! Thank you.
Sormi pysyy se on niin hyvä, että se saa. Ai se oli B-finaali ja A-finaali voitto. 9. B-finaali voittaja Teemu Sakse. Hyvä Teemu! Saatiin aika reittävä lisäjulkeen. Kerho 85. Kiitti. Kumminkin toista. Korkee. Haluatko vaihtaa? Hei, nää on takafillarit, hei, kato. Näytä. Nää on takafillarit, niin se on jo harvempi toi. Joo. Ei me toi, toi on mä mietin, pitää testaa sitä. Mihin auto nää toimii? Tää on se, joka olis tällä radalla pitänyt, mutta tää tuli liian myöhään. Hei, nää kai mini. Älkää hillua. Saa kohti sieltä.